Mutta sitten sain kirjeen tuolta kaukaa. Se tuli tuolta Kreikanmaalta kaukaa jostakin. Hälytyksen sattuessa kaikki ulos siirrettiin. Hälytyksen sattuessa melkein kaikki ehdittiin. Voi eli sua kaipaan hyväksi, eli kummankaan laivaa. Eli sua kaipaan, eli sua kaipaan niin. Eli sua kaipaan hyväksi, eli kummankaan laivaa. Eli sua kaipaan, eli sua kaipaan niin. Taas varmaan perheeseen unelmiin. Voi Elli, ei sua kaipaa.